Hei, minä, kuten tiedätte tässä vaiheessa, olen Margot Robbie. Vai olenko minä? Ehkä minä en olekaan Margot Robbie. Ei, kyllä minä varmasti olen Margot Robbie. Ja tällä kertaa viimeisen kerran kokoonnumme yhteen mediamanipulaation, tekoälyn ja generatiivisen median parissa tällaisella hienostuneella piippua polttelevalla otteella. Viimeisen parin vuoden aikana täällä verkessä olemme tehneet erilaisia generatiivisen tekoälyn ja mediamanipulaation ja näiden työkalujen ympärillä liittyviä sisältöjä. Mutta nyt, kun OSKE-kausi tulee päätöksensä, on myös aika vetää yhteen näitä asioita. Huonotoa on, että tämä muutos on ollut todella nopeaa, ja itse asiassa tämän ohjelman tuotannon aikana on tapahtunut muutoksia niin valtavasti, että jo nyt aikaisemmin pari viikkoa sitten julkaistut jaksot saattaa olla vanhentuneita, niin kuin esimerkiksi kävi siinä tapauksessa, kun puhuin kielimalleista, niin nyt on julkaistu uusi kokonaan Suomessa kehitetty kielimalli, ja videon generaatio on muuttunut huomattavasti paremmaksi, sitä ei hitty käsittelemään ollenkaan. Myöskin se, että nykyään voi paikallisesti ajaa esimerkiksi kielimalleja tai kuvageneraattoreita hyvinkin helposti ja vaivattomasti, mikä mullistaa kokonaan, koska ei tarvitse opetella käyttäen maksullisia palveluita tai ilmaisia palveluita, joissa näitä krediittejä generaatioon on vain rajatusti. Joten täytyy todeta, että jos haluaa jatkaa näiden asioiden kärryillä pysymistä, niin kannattaa toki seurata Verken jatkuvasti päivittyviä materiaalia edelleen, sillä Verke ei mene mihinkään. Mutta myös erityismaininta täytyy antaa MIT Technology Reviewn The Algorithm -uutiskirjalle, joka on ollut erittäin hyvä lähde tätä ohjelmasarjaa suunnitellessa. Myöskin netistä löytyy valtavasti jo ihan Ylen uutisista löytyy tietoa asiasta, erilaisia kokeiluja löytyy ympäriinsä, joten vaan pysymällä perässä, tekemällä kokeiluja ja kaikenlaista hämmentävää generatiivista sekoilua voi pysyä tässä ylipäätään perillä. Ei sillä, että tämä olisi tietenkään mitään sekoilua siis missään nimessä. Mehän olemme täällä ihan olemme ihan täysin puhtain paperein ja ilman mitään kommervenkkejä tekemässä tätä vakavaa. Joten minä, Margot Robbie, sanon tältä erää teille. Kiitos. No. Ehkä minä en sitten ollutkaan Margot Robbie. Yllätys! Se oli varmaan kaikille todella iso yllätys. Se, miten Margot Robbien ääni ja kasvot on saatu tähän siinä mittakaavassa, kun nyt on meidän teknologialla pystytty tekemään, niin siitä voi enemmänkin saada tietoa esimerkiksi meidän ensimmäisen kauden viimeisessä jaksossa, jossa oli näistä hyvinkin konkreettisesti puhetta. Tällä kertaa en tee sellaista making of-jaksoa, mutta tässä kaikki tällä erää. Kiitos teille tästä. Jatkakaa mielenkiintoanne, jatkakaa kokeiluja, jatkakaa mielen avoinna pitämistä näidenkin teknologioiden suhteen. Näkemiin.